Tervetuloa mukaan paneelikeskusteluun ja yhdessä Silja Paavolan, Antti Palolan, Rauno Vesivalon, Heli Järvisen ja Maija Pihlajamäen kanssa. Meillä on täällä tänään aika tiivis setti, mutta että neljä kokonaisuutta haluttaisiin kuitenkin käydä läpi. Ja ensimmäiseksi me toivottaisiin teidän mielipidettä siitä, että kun sote-uudistusta tarkastellaan henkilöstön sukupuolten tasa-arvon ja naisten aseman näkökulmasta, mikä teidän mielestänne on, mikä sinun mielestäsi on tärkein asia? Olkaa hyvä. Mä aloitan sillä tyrmäävästi, että mun mielestä tämä on hirveän sekava ja moniportainen kokonaisuus. Ja meidän jäsenistössä Jytyssä on sitä tukipalveluhenkilöstöä. Tukipalveluihin voidaan laajasti ottaen katsoa se kiinteistöhuolto ja hoito ja tietohallintopalvelut ja keittiö tai ruoka ja siivouspalvelut sekä ennen kaikkea meillä Jytyssä talous- ja henkilöstöhallinto. Ja meidän näkökulmasta ongelma on se, että tätä talous- ja tietohallintoporukkaa me ei tiedetä, ketkä siirtyy, minne ne siirtyy, missä on työntekopaikka ja minkälaiset tulee olemaan työmatkat ja minkälaisia tehtäviä siellä palvelukeskuksissa hoidetaan ja mitä mahdollisesti hankitaan muualta. Minusta tämä on niin kaikkein epäselvin osuus juuri meille tässä. Varmaan on aika vaikea sanoa sitä, että mikä se tärkein asia on niin koulutetun hoitohenkilöstön kohdalla. Uudistus koskee niin monta asiaa, jota henkilöstön kannalta. Palkkausta, eläketurvaa, työtehtäviä, palvelussuhteen jatkuvuutta, urakehitystä. Ehkä tärkeää olisi, että tämmöinen sukupuolinäkökulma pidettäisiin mukana läpi koko uudistuksen, koska tämä on tosiaan Suomen historian suurin tämmöinen työmarkkinamullistus, ja se koskee erityisesti hyvin naisvaltaista alaa ja naisia ja heidän asemansa työmarkkinoilla. Et yhden nimeäminen on tosi vaikeaa. Mä sanoisin, että tässä on suurimmaksi ongelmaksi tullut, että tästä on tullut poliittinen pallopeli, jossa politiikka on mennyt sen sote-uudistuksen yli. Eli 29.6. muuttui, että on maakuntahallinto, jonka sisällä on sote, jolloin se integraatio, jota halutaan, se jää saamatta, mutta se 3 miljardia säästöä, joka on vuoteen 29, se on edelleenkin tavoitetila. Jolloin jos poliittiset päättäjät tekevät päätökset, että naisten kotiin jäämistä tuetaan, perhevapaita, on se sitten vanhusten hoitoa tai vammaisen hoitoa tai muuta, niin me teemme tästä sotesta edelleenkin naisille loukun. Jos tähän vielä laitetaan se, että tässä ajatellaan, että vähemmällä määrällä tehdään enemmän, ja tämä työtä tekevät ovat naiset pääsääntöisesti, niin tämä on naisia kurjistava, erittäinkin kurjistava ajatusmaailma ja toimintakaava. Mutta kun tämä on niin poliittinen, niin tässä ei ratkaise silloin se, että miten paljon hoitoa ja hoivaa tai sairauksia on tarvitsevat hoitaa, vaan tässä tehdään poliittisesti päätös, ja sitä me ei pystytä kyllä hyväksymään millään muotoa. Ja sen takia meillä tällä hetkellä, aivan niin kuin Sinikka Salo sanoi, kaikissa työryhmissä pitää olla pääneuvottelaryhmien edustajat, eli me ollaan jo sovittu se, että se on 2+2+2, ja silloin kun se menee maakuntaan, niin sinne tulee vielä 2. Jolloin se henkilöstön edustus, jotta se naisten ääni kuuluu, niin se olisi nyt aivan ehdoton juttu, ja siihen tässä pitää tähdätä. Tätä maata ei ole rakennettu riistää ja tapelleen, tätä on rakennettu aina sille, että on ymmärretty, että naisissa on myös erittäin paljon voimaa, jolla rakennetaan. Tästä ei voida tehdä millään lailla tasa-arvokysymystä. Meillä on tässä tämmöinen catchbox, ilmeisesti kuuluu tämäkin, ja hyvää iltapäivää kaikille, ja oikein mukava olla osallistumassa tähän keskusteluun tasa-arvopäivillä. Kun mä katson yleisöä, niin kovin on epätasa-arvoinen yleisö, mutta ihan hyvä näin. Ehkä semmoinen asia, että
STTK:n puheenjohtajana, niin mä katson tätä uudistusta tietysti vähän eri silmin. Eli mä katson laajemmin. Mä katson nyt sitä, että henkilöstö, se 220 000, jotka on mukana tässä uudistuksessa, meillä on tietty huoli siitä, ja täälläkin on ihmisillä se. Sitten meillä edelleenkin jää sinne julkiselle sektorille, esimerkiksi kuntaan, ihmisiä, jotka ei ole mukana tässä uudistuksessa. Meidän pitää katsoa niin kuin sitäkin puolta. Että tässä on niin kuin kaksi tarkasteltavaa. Mutta sitten kun pyydettiin niin kuin nimeämään ehkä yksi asia, jonka haluaisin nostaa esiin, niin se on hyvin helppo nostaa. Se tulee STTK:n yhdestä neljästä arvosta, se on tasa-arvo. Ja kyllä me niin kuin nähdään, että se, mikä tässä on jäänyt taka-alalle, niin tasa-arvo ja tämmöiset sukupuolivaikutusten arviointi, niin sitä ei olla tehty riittävän huolellisesti. Ja voisi sanoa, että me ollaan koko matkan ajan esitetty sitä, että se tulisi tehdä, ja se olisi tullut tehdä jo heti alusta alkaen. Nyt tässä on vähän semmoinen päälle liimaamisen maku, ja että sieltä se matkan varrelta sitten tulee, ja kun se on niin kuin pakko tehdä. Mutta siis ihan aidosti, semmoinen tuntuma on, niin kuin, kun ollaan arvioitu ja käyty keskustelua, että ei tätä ole koskaan niin kuin silleen aidosti tehdä, että se on vähän niin kuin pakko tehdä, tai se tehdään, kun on pakko tehdä. Semmoinen maku tulee. Eli tämä on niin kuin ehdottoman tärkeä asia. Sitten näihin muihin asioihin varmasti palataan myöhemmin. Täällä on pidetty hyviä puheenvuoroja. Koen, että istun tässä vähän ja kuljen vähän niin kuin kaksilla rattailla, koska olen Naisjärjestöjen keskusliiton edustajana, mutta tietenkin myöskin vihreänä poliitikkona. Mä näen ilman muuta, että sukupuolivaikutukset ja niiden arviointi alusta loppuun pitää mielessä. Tämä vaikuttaa todella laajalti aivan kaikkeen, lähtien niistä maakuntavaaleista. Meillä on iso tavoite siinä, että me saataisiin riittävästi naisia ehdolle ja että me ennen kaikkea saadaan riittävästi naisia niihin maakuntavaltuustoihin, jotka tulee olemaan ihan uudenlainen elin, aivan uudenlaisella painoarvolla. No sitten kun puhutaan töiden jatkuvuudesta, me tiedetään jo etukäteen, että valtavaa turbulenssia tulee olemaan sote-alueella seuraavina vuosina, vaikka jaksankin uskoo, että pitkälti työpaikkoja pystytään turvaamaan, mutta erilaista liikehdintää tulee olemaan. Ja toisaalta sitten myös erityinen tavoite siinä, että me näinkin naisvaltaisella alalla saataisiin vihdoin naisia myös johtajiksi. Ja kun tämä tilanne vielä on se, että kun nyt katsotaan terveydenhuoltopiirejä, vaikka sote-alueella ja alalla johtopaikat keskimäärin on jakautunut aika tasaisesti, mutta terveyshuoltopiirien johtajisto on usein hyvin miesvaltaista. Ja nyt kun äsken jo kuultiin, että suurelle osalle johtajista ei edes riitä työpaikkoja, niin siitä tulee kyllä repivää jakoa, ja meidän todella pitää huolta siitä, että sukupuolten tasa-arvosta pidetään huolta. Kiitos. Sinikka Salo, haluatko kommentoida näitä? En tokikaan vastaan kysymykseen. Näinhän pyydettiin. Eli mikä on se tärkeä asia tässä kohden, on kyllä se ymmärrettävä tieto. Ja niin se ymmärrettävä tieto niin sinne asukkaille, ihmisille siellä arjessa kuin sille henkilöstölle. Ja mä voisin väittää, että tässä ei olla kyllä onnistuttu vielä tässä vaiheessa. Tämä nähdään hyvin kompleksisena ja organisaatiolähtöisenä, niinhän se on silloin, kun lakia kirjoitetaan. Niin sehän herää henkiin oikeasti sitten siellä arjessa. Eli se ymmärrettävän tiedon saaminen, ja olen todella samaa mieltä panelistien kanssa, että siellä arjessa, siellä ei ainoastaan niissä valmisteluryhmissä, vaan ihan koko henkilöstön kanssa. Se on jokaisen esimiehen tehtävä lähteä käymään näitä asioita läpi, koska se henkilöstö siellä on juuri se, joka antaa sen ensilinjatiedon myös niille asukkaille. Eli ymmärrettävä tieto, me on tänäänkin tuolla ministeriössä tästä käyty keskustelua ja yritämme ainakin itse tässä sparrata ja onnistua paremmin jatkossa. Oikein oli hyvä ja hyvä ymmärrettävä selvitys tästä asiasta. Eli alusta alkaen oltaisiin toivottu sukupuolivaikutusten arviointia, että päälle liimaamisen makua ja pitäisi myöskin ymmärtää tämä, että naisissa on paljon voimaa ja se on aiemminkin tässä kehittämisessä, maan kehittämisessä huomioitu. Ainakin tällaista saatiin.
Anja, ole hyvä. Joo, kyllä. Ja nyt olisi mielenkiintoista kuulla teidän arviota siitä, että miten arvioitte tämän sote-uudistuksen vaikuttavan henkilöstön palvelussuhteen ehtoihin. Ja ei pelkästään tässä siirtymävaiheessa, vaan myös pidemmällä tähtäimellä. Et onko vaarana esimerkiksi se, että tämä voi lisätä segregaatiota, lisätä sukupuolten välisiä palkkaeroja ja mitkä on ehkä mahdollisesti laajemmat tasa-arvovaikutuksetkin. Ja tässä on tullut ilmi myös se, että siirtymävaiheessa henkilöstö siirtyisi niin sanotun liikkeenluovutuksen ehdoin, eli vanhoin ehdoin. Mutta onko tässä myös se riski, että jossa tässä ketjutetaan näitä siirtymiä, että se kaikki eivät pääse tämän suojan piiriin. Ja täytyy tietysti muistaa, että liikkeenluovutuksen suojahan on voimassa sen siirtohetken työehtosopimus- ja virkaehtosopimuskauden loppuun asti, ja sitten ehdot neuvotellaan uusiksi. Kysymys oli pitkä, mutta jos lyhyet vastaukset siihen, että miten arvioitte palvelussuhteen ehtoiden käyvän. No, alkuvaiheessa tietysti on sillä tavalla, että kun tässä on tämä liikkeenluovutus olemassa, niin siinä ei varmaan siinä kohtaa sitä vaikutusta ole, mutta jatko on vähän hämärän peitossa sitten, että jos tämä myllerys niin jatkuu koko pitkän ajan tässä ja epävarmuus kovasti lisääntyy, niin mä uskon, että sillä on vaikutusta niin kuin meidän alan vetovoimaan, että saadaanko me sinne sitten nämä uusia työntekijöitä. Nyt on kuitenkin silleen perusteltu, että kun hoitajilla on varsin matala palkkataso, niin se on perusteltu varmoilla työpaikoilla, mutta jatkossa voi olla sitten niin, että se leipä on jatkossa sekä kapea että lyhyt. Ja kukaan sitten enää haluaa niin kuin tulla tälle alueelle töihin. Et mä kannan niin kuin siitä kaikista eniten huolta. No, miehillä on yleensä sitten matalampi kynnys vaihtaa alaa kuin naisilla, ja tämä voi olla sellainen asia, joka lisää sitä segregaatiota sitten. Ja huonontuvalla työmarkkina-asemalla on myös taipumus alentaa palkkatasoa entisestään, ja todennäköistä on, että sama palkkaisuus ei ainakaan edisty tämän uudistuksen myötä. Joo, sote-uudistuksen ongelmaksi muodostuu se, että se liikkeenluovutus loppuu 31.12.20. Ja jos on oikein fiksu liikemies, niin hän siirtää sen 1.1.21, jolloin myös tessit vaihtuvat ja muut, jolloin palkka voi pudota. Ja siinä on, tässä on nyt semmoinen kysymys, että jotta me saamme tulevaisuudessa kunnon koulutettua hoitohenkilökuntaa ja muita sote-alaan kuuluvia ja työntekijöitä, niin sitten palkkauksesta pitää kiinni. Tässä tulee vielä monia muitakin mutkia matkaan. Millainen meidän yleensä meidän palkkakehitys tulee olemaan, yksityinen versus kuntayhtymät tai sitten nykyisistä sitten osakeyhtiö, joka on siellä palvelulaitoksessa, ja mitä muuta siihen tulee. Eli meillä ei ole minkään valtakunnan tessiä valmiina, joka tulisi sinne, mä sanon sitä maakuntatessi, se voi olla ihan mitä vaan tulevaisuudessa, mutta sitä ei ole tehtynä. Ja tämähän on, kun edelleenkin sanon, että siellä on 3 miljardin tavoite. Ei tarvitse olla edelleenkään mikään kauhean liikemies, kun alkaa miettiä, mistä se otetaan. Mutta se, mikä tässä on, niin meidän pitää muistaa se, että Suomi on lupautunut naisten ja miesten palkkatasa-arvon parantamiseen, jolloin kaikki kunnioitus meidän miesaloille, niin me emme vaan voi antaa sitä palkkakehitystä menevään sinne. Ja sen takia meillä on toimiva työmarkkina, neuvottelut siinä, missä siinä mennään. Eli ei me voida laittaa segregaatiota niin, että hoitoala on vähemmän toimivampaa ja tuottavampaa kuin jonkun muun alan toimijoitset, koska totta kai se on niin, että ICT-ala tuottaa, mutta kuinka paljon turhasta me ICT-alalla maksamme, niin se on sitten se toinen asia. Joo, niin nyt tullaan varmaan semmoiselle alueelle, että missä kuvastuu, koska terminologiakin menee varmaan pieleen, että en ole mikään sote-asiantuntija, mutta nyt kumminkin työelämästä katson jonkunlaisen kokemuksen omaavan, niin kyllä mä ehkä näen sillä tavalla, että, ja nyt mä puhun puhtaasti tässä henkilöstöstä, jotka kuuluu sote-uudistuksen piiriin, niin näen silleen lyhyellä aikavälillä niin kohtuullisen turvattuna, ja se on niin kuin tämä
se on meidän kaikkien koko historian suurin tämmöinen yksittäinen liikkeenluovutustapahtuma. Siellä on yli 200 000 henkilöä ja mä näen niin kuin sen, että se on niin kuin hoidettu siinä tilanteessa ja niin kuin täällä aikaisemmin todettiin, että se on sitten sen sopimuskauden loppuun. Mutta mitä sitten tapahtuu? Ja sitten mäkin otan tämmöisen hyvin maanläheisen järkiajattelun käyttöön, että jos ollaan asetettu tavoitteeksi 3 miljardin säästöt, niin eikö tämä nyt tarkoita ihan suoraan sitä, että siellä ajetaan kuluja alas? Ja mitäs kuluja siellä ajetaan alas? Siellä ajetaan niiden kuluja alas todennäköisesti kaikkein voimakkaimmin, jotka on tämän uudistuksen todelliset tekijät, eli se henkilöstö. Se, joka siellä arjessa tekee sitä työtä. Ja tässähän tullaan nyt sitten siihen, että okei, mitä tulee sen jälkeen sitten, kun on tämä tavallaan suoja-aika on ohi. Tuleeko tapahtumaan tämmöistä ketjuttamista, pätkittämistä, joka edelleenkin heikentää sitten tätä työmarkkina-asemaa? Tämä on niin kuin iso kysymysmerkki, mulla ei ole siihen vastauksia. Mutta automaattisesti tämä 3 miljardin säästötavoite siellä takaraivossa tulee tarkoittamaan sitä, kun me nyt jo tiedetään julkisella sektorilla, että tässä suljetussa seurassa voi sanoa, että kun kunnat on, niin kuin, monen kunnan talous on kuralla ja valtio veloissa, niin me tiedetään, että ja haetaan näitä säästöjä, niin tämähän tarkoittaa, että palkankorotusvaraa tulee olemaan minimaalinen. No tämä tarkoittaa meidän työmarkkinajärjestelmässä, meidän malli tulee muuttumaan kokonaan, eli meidän työmarkkinamalli ja tämä ympäristö muuttuu, me ollaan rakentamassa nyt jotain uutta, me ollaan siirtymässä pois näistä kokonaisratkaisuista menossa kohti toimialakohtaisuutta, liittokohtaisuutta ja yrityskohtaisuutta ja vielä niin, että siellä ikään kuin ankkurina tulee tavalla tai toisella toimimaan kansainvälisellä alttiille kilpailulle oleva vientialat. Niin tämähän tarkoittaa sitä, että tässä voi olla, että joudutaan entistä kovempaan puristukseen ja tämän alan vetovoimaisuus häviää, koska yksi vetovoima on tietystikin se, että saa palkkaa, jolla tulee toimeen. Ja sitten tässä tapahtuu myöskin tämmöinen, niin kuin mä näen myöskin tässä isossa kuvassa, että se tavoite, jota me ollaan nyt vähän saatu kiinni tässä samapalkkaisuudessa, niin tämä voi niin kuin lyödä sitten korville ja tästä tulee niin kuin erittäin isoja haasteita. Ja tämmöinen niin kuin laajemmin yhteiskunnassa niin tulee uudestaan pohdittavaksi entistä vakavammin, että miten naisten ja miesten tasa-arvoisuus, yhdenvertaisuus siellä työelämässä, palkkatasa-arvo, mutta sitten myöskin muu tasa-arvo tulee edistymään ja toivottavasti parantumaan. Ja sitten in the end, meidän täytyy miettiä, että tällä kaikella on vaikutusta sinne eläkkeisiin. Ja kun me nyt jo tiedetään, siis tämä on fakta, tähän ei ole mikään toiviotila, minkä mä sanon, että naiset ovat työuransa aikana enemmän kotona esimerkiksi hoitamassa lapsia. Kaikesta taistelusta huolimatta, niin esimerkiksi vanhempainvapaita käyttävät naiset enemmän. Ja kun meidän eläke lasketaan sitten sen ansaitun palkan mukaan, niin tässä on jo nyt, niin kuin meillä on riittävästi haasteita, niin mitä tulee olemaan sitten tulevaisuudesta. Mä näen tämän, niin kuin, että nakertaako tämä otsikko, että nakertaako sote-uudistus naisten työpaikkoja, niin ainakin se nakertaa työpalkkoja. Mä otan esiin 3 eri asiaa. Ensinnäkin se, että kun meille tulee meille asiakkaille valinnanvapaus, niin sehän tarkoittaa käytännössä sitä. Me ei vielä tiedetä, onko se valinnanvapaus aina 6 kuukaudeksi vai vuodeksi kerrallaan, mutta se tarkoittaa joka tapauksessa sitä, että jos me ollaan tyytyväisiä jonkun terveysalan palveluja tuottavan toimintaan, me pysytään siellä, mutta jos me ei olla tyytyväisiä, niin mehän, kun se on mahdollista, vaihdetaan tuottajaa. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä turbulenssia, mistä mainitsin. Eli työpaikat taatusti tulee muuttumaan paljon nykyistä nopeammin terveydenhuoltoalalla. Toinen asia. Ottakaa huomioon, että tällä hetkellä kun katsotaan pieniä sosiaali- ja terveysalan yrityksiä Suomessa, ne on usein naisten omistamia. Ja me nähdään nyt jo se suuntaus, että isot kansainväliset toimijat ostaa näitä toimijoita pois. Tämä on iso muutos, joka tulee tapahtumaan ylipäänsä suomalaisten naisten omistuksessa. 3. asia näin lainsäätäjän näkökulmasta. Mä itse jään pohtiin paljon sitä, että kun me eduskunnassa laaditaan erilaisia säädöksiä, muun muassa päivystysasetus on jo olemassa, joka edellyttää sitä, että yhden sairaalan alueella pitäisi syntyä 1000 lasta. Jos ei synny 1000 lasta, saatat saada poikkeusluvan, mutta olen kuullut, että tulevaisuudessa tavoitellaan jopa 2000 lapsen syntyvyysalueita, koska se on kuulemma kaikkein
turvallisin lukumäärä synnytysten osalta, mutta myös muita. Nyt meillä on ollut julkisuudessa epäilty sitäkin, että vaativat leikkaukset keskitettäisiin peräti vain 5 sairaalaan. Ja jokainen hoitoalan ihminen tietää, että jos vaativat leikkaukset keskitetään, niin sen myötä menee lapsi pesuveden mukana. Eli me menetetään valtava työvoima niistä ihan tavallisista leikkauksista. Me menetetään valtava työvoima poliklinikkakäynneistä, koska ne on ne samat lääkärit, jotka niitä tekee. Ja sen takia mä oon itse nostanut esiin sen, että ei pitäisi tuijottaa siihen, että montako operaatio jossakin sairaalassa tehdään, vaikka nyt lonkkaleikkauksia, vaan enemmän siihen, että kuinka monta operaatiota kukin lääkäri tekee, koska jo nyt lääkäreitä voidaan kuljettaa sairaalasta toiseen. Ja mä näen ison niin kun riskin siinä, että myös, että jos me tehdään tällaisia säädöksiä, jossa me ohjataan toimintoja suuriin yksiköihin ja keskitetään niitä, niin mitä sille yksityiselle puolelle käy? Tapahtuuko niin, että yksityinen puoli rupeaa tarjoamaan näillä ikään kuin menetetyillä paikkakunnilla sellaista toimintaa ja vievät ne vaativammat leikkaukset, jos ne pystyykin tarjoamaan niitä, joka ikään kuin julkisilta toimijoilta kielletään? Tämä on ehkä kysymys, johon naapurikin voi vastata, mutta tämä joka tapauksessa on tulevaisuudessa yksi riski. Ihan ensiksi haluaisin selkeyttää tätä 3 miljardin kustannusten hillinnän tavoitetta vuoteen 2029 loppuun mennessä. Eli nykytasosta ei suinkaan olla leikkaamassa yhtään mitään, vaan kun me tiedämme, että palvelujen tarve tulee kasvamaan, ikääntyvä väestö väistämättä tuo tietyn palvelutarpeen lisäyksen, ja jos me teemme tällä nykyisellä mallilla, niin meidän kustannusten nousu tulee olemaan aika huikea, niin että ei varmaan veronmaksajat kiitä eduskuntaa sitten tästä kohdasta. Ja sen takia nämä keinot, integraatio, eli ne yhteen toimivat palvelut, se paljon palveluja tarvitsevien huomattavasti parempi haltuunotto ja heidän tarpeisiinsa vastaaminen, ja tämä digitalisaatio otetaan keinoina mukaan. Ja miksi? Siksi, kun meillä ei riitä niitä osaavia käsiä. Meillä tulee olemaan se tilanne, me tiedämme hyvin tarkkaan tilastot eteenpäin, meillä tulee olemaan se tilanne, että itse asiassa niistä hyvistä työntekijöistä kilvoitellaan ja kilpaillaan. Toivottavasti se näkyy myös palkkapussissa, ja ainakin tällä hetkellä näkyy palkkapussissa siinä kohden. Eli kun tulee vielä tämä valinnanvapauden näkökulma, niin siinä myös avautuu niitä urapolkuja ja mahdollisuuksia ehkä tehdä juuri sitä työtä, jota haluaa parhaiten ja eniten tehdä. On hirveän surullista, että nämä pienet naisyrittäjät ovat myyneet toimintoja, mutta valinnanvapausmallissahan tämä mahdollistetaan niin, että voit olla itsenäinen ammatinharjoittaja tai pieni tuottaja. Meillä on Ruotsin valinnanvapausmallista selkeätä näyttöä, että nimenomaan siellä pienten naisyrittäjien määrä on ollut se, joka on noussut, ja vielä maahanmuuttajanaisten määrä. Eli siinä mielessä mahdollisuuksia tässä on paljon, kun ne lähdetään ottamaan käyttöön. Ja tämän kysymyssarjan viimeisenä vastaajana Maija Pihlajamäki, ole hyvä. Joo. Palaan sinne tukipalveluihin ja näihin jytyläisiin talous- ja henkilöstöhallinnon edustajiin. Ja aluksi tuossa jo sanoinkin, että siellä on epävarmuutta. Epävarmuutta siitä, että ketkä työntekijät siirtyy, kenen palvelukseen siirtyy ja missä se työpaikka on. Ja tämmöinen alkusuunnitelma on, että talous- ja henkilöstöhallinnon työntekijöistä ne, jotka hoitavat yli 50% työpanoksestaan sote-asioita, niin siirtyisi tänne palvelukeskuksiin. Ja kun tavoitteena on se 3 miljardin säästö, niin totta kai niitä säästöjä haetaan kaikesta mahdollisista, myös näistä keskitettävistä palveluista ja sieltä henkilöstöstä. Eli henkilöstöä pyritään voimakkaasti vähentämään näistä tukipalveluista. Ja siellä tulee väistämättä irtisanomisia, lomautuksia ja myöskin se, että eläkkeelle lähtevien tilalle ei oteta uusia työntekijöitä.
tuleva test tietystikin vaikuttaa siihen, että minkälaiset työehtosopimukset täällä on olemassa, mutta siihen tulevaan työehtosopimukseen täällä tukipalveluissa vaikuttaa se, että kuka sen palvelun toteuttaa. Jos näitä yhtiöitä on vain siellä julkisella sektorilla, onko se joku kunnallis- tai maakuntapohjainen, tai avataanko sitä kilpailulle niin, että sinne tulee yksityiset toimijat. Jos sinne tulee yksityiset toimijat, niin mä näen uhkakuvissa jopa sellaisen, että taloushallinnon palvelut keskittyy isoihin firmoihin, jotka teettää sen työn ulkomailla. Palkat voidaan laskea Tallinnassa ja Varsovassa, hoitotyötä ei voida tehdä Varsovasta tai Taimaasta käsin. Ja jos siellä on joku sellainen taloushallinnon palvelujen tuottaja, joka ulkoistaa palvelut halvalla ulkomaille, niin silloinhan se tarkoittaa suoraa lisää työttömyyttä tänne meille. Mutta toinen juttu on sitten tämä palkkaharmonisointi, josta Sinikka Salo aluksi sanoi, että sitä ei ole vielä edes pohdittu. Kyllä siitäkin niitä säästöjä varmasti toivotaan. Ja kun esillä on ollut semmoinen malli, että palkkaharmonisointi toteutettaisiin mediaanipalkan mukaan, eli se keskimmäinen palkka otettaisiin mittariksi. Se tarkoittaisi sitä, että tulevaisuudessa se mediaani keskimmäisen palkan yläpuolella olevat palkat, ne ei saa mitään korotuksia vuosiin, kun taas sitten siellä alapuolella olevia korotetaan pikkuhiljaa. Ja tämä tarkoittaisi näin niin kuin kylmästi laskien, jos tällainen malli tulisi, että noin 100 000 tämän soten piirissä olevaa ihmistä ei saisi palkkon korotuksia vuosiin, eli heidän palkkansa jäädytettäisiin. Näillä jytyläisillä toimijoilla on pieni palkka muutenkin, ja jos se palkkaharmonisointi olisi esimerkiksi 5 vuotta ja palkat jäädytettäisiin 5 vuodeksi, niin totta kai se vaikuttaa suoraan miesten ja naisten palkkaerojen kasvuun, koska suurin osa toimijoista on naisia. Ja mä vaan uskon, että täällä miesvoittoisilla aloilla palkkakehitys on todennäköisesti ihan toisenlaista. Ja tämä taas saattaa johtaa siihen, että tukipalveluissa täällä talous- ja henkilöstöhallinnon puolella niin saattaa olla sellainen kehitys, että tämän matalan palkan ja heikon palkankorotusnäkymän vuoksi niin se ala ei kiinnosta tulijoita ja siellä jo toimivatkin ehkä alkaa hakeutua muualle. Ehkä se yksityinen sektori alkaa kiinnostaa enemmän tai alanvaihto kokonaisuutena. Tämä työvoima pitäisi saada turvattua myös tänne maakuntiin ja alueille, ja siksi myös tässä palkkakehityksessä pitäisi pysyä mukana. Tämä kaos tulee kestämään vuosia, ja vaikka unohdettaisiin kokonaan kaikki palkkakeskustelut, niin se sellainen henkinen paine ja stressi on aika iso näille mun luettelemille henkilöstöryhmille, jotka ei tiedä edes, mihin se työ tulee lopulta sitten sijoittumaan. Aikamoisia uhkakuvia. Yhtenä uhkana on noussut esiin nämä pidemmät työmatkat, mahdollisesti pätkätyöt, ja sitä kautta kun työmatkat pitenevät ja pätkätyöt voi yleistyä, niin voi myös tämä lasten hoitoon kuljettaminen vaikeutua. Näettekö yhtenä riskinä sitä, että naiset entistä enemmän jäisivät mieluummin kotiin, kun valitsisivat hankalamman työmatkan ja lasten roudaamisen päiväkotiin ja takaisin? No, tämä ihan lyhyesti. Tämä on ihan pitkälti kysymys siitä, että millaisia mitä rahaa saa, kun olet kotona. Mm. Et jos sulla on parempi palkka, että jos siivoille maksataan 3500, niin kuulkaa poliisiin asattuahan siinä pitää olla, kun siellä on niin hirveästi hakijoita. Mutta jos sille maksataan 1100, niin ei sinne kukaan ole tulossa. Eli kysymys on ihan siitä, että kumpi on kannattavampaa. Ei pienen lapsen äiti ikää 25 vuotta, kuulkaa, suunnittele, mitä se saa eläkettä 70-vuotiaana. Se miettii sitä, paljon silloin ruokarahaa, ostaako se tampaksi ja hernesoppapurkin vai sukkahousut. Ja siitä tässä on kysymys. Kunnan palkat on niin pieniä, että siellä ei paljon herroja huudella. Joo, Antti Palola. Joo, mä ennen kuin vastaan tähän kysymykseen, niin mä otan 2 asiaa tuosta, jotka mun mielestä vaatii niin kuin selvennystä, että mua niin kuin ottaa äärimmäisen suuresti päähän aina se
mantra, joka tässäkin on vähän niin kuin aina välillä hoettu, että muutos on mahdollisuus. Mä väitän, että muutos ei ole mahdollisuus, vaan se on ensisijaisesti primääristi uhka siihen asti, kunnes nähdään, että se tulevaisuus selviää ja tästä tilanteesta selvitään. Että tämä semmoinen positiivisen ajattelun kursseilla hyppääminen ja mantran hokeminen, se on mun mielestä ihan niin kuin höpö hommaa. Sitten tämä toinen mantra, josta puhutaan aina, ja tässä on nyt 15 vuotta julkista sektoria tullut katsottua läheltä, aika läheltä ja neuvoteltua palkkoja, niin tämä, että kun me puhutaan, että uudistaminen ja kehittäminen, niin se on suomeksi, siis selkosuomella, selkokielellä, se tarkoittaa, että leikataan ja kustannuksia leikataan ennen kaikkea. Tämä näin, että me lähdetään tätä järjestelmää kehittämään ja uudistamaan, niin se tarkoittaa aina suomeksi sitä, että tämänkin mä oon oppinut. Mä oon pikkuhiljaa oppinut, mulla on oma sanakirja. Mutta sitten tähän, että millä tavalla tämä vaikuttaa, niin kyllähän tässä on niinku ihan selvästi se mahdollisuus ja riskinähän tulee olemaan tietystikin sitten se, että jos niinku nähdään, että työmatkat esimerkiksi pitenee, lasketaan, että kannattaa jäädä kotiin, mutta tämä taas sitten heikentää sitä naisten asemaa työmarkkinoilla. Ja niin kuin mä aikaisemminkin sanoin, me katsotaan pitkällä aikavälillä, niin mihin päädytään. Se on se eläkepalkka sitten aikoinaan. Eli tässä tulee niin kuin haasteita sen työn ja perhe-elämän ja ennen kaikkea niin kuin perhe-elämän lasten kautta sen yhteensovittamisessa tulee isoja hankaluuksia. Se on niin täysin inhimillistä ja se on ymmärrettävää, koska mä itse pienten tai omien tyttärieni ja pienen lapsen isoisänä, niin mä kohtaan niin kuin joka vuosi semmoisia asioita, jotka tulee eteen, että siellä pohditaan näitä asioita. Sitten aina täytyy muistuttaa semmoisena pikkasen tuomaana siinä, että muistakaa aina sitten tämä näin, että jos te jäätte kotiin, niin sillä on tietty hinta sitten aikanaan. Ja jos joudutaan tekemään niin kuin vastentahtoisesti esimerkiksi, että tulee pitkät työmatkat, täytyy aina muistaa, että kaikki ei asu täällä Kehä Kolmosen sisällä. Pitkät työmatkat voi tulla maakunnissa, jossa on jo leikattu pois joukkoliikennevälineet, siellä on vaikea liikkua. Se tarkoittaa oman auton hankkimista, se tarkoittaa hankintakustannuksia, käyttökustannuksia, joita verottaja ei kompensoi täysmääräisesti ja varsinkin sielläkin näyttää olevan niin kuin toisen suuntainen liike. Eli että kyllä mä näen tässä niin kuin erittäin isoja ja hankalia asioita, jotka pitää niin kuin jollakin tavalla myöskin miettiä ja pohtia. Nyt minulla on ilo olla ensimmäistä kertaa Antin kanssa reilusti eri mieltä ja sanon tämän oppositiopoliitikkona. Kun sanot, että muutos on uhka, mun mielestä muutos on yksinkertaisesti pakko. Tähän on kolme syytä. Meidän porukka vanhenee niin kovaa kyytiä, että tällä nykyisellä menolla me ei mitenkään pystytä tarjoamaan niitä palveluita, joita ihmiset tarjoaa. Toinen syy on se, että tällä hetkellä meillä on aivan kahden kerroksen väki terveydenhuollossa. Kaikki me, jotka saadaan nauttia työterveydenhuollosta, meillä menee hyvin, mutta kaikki ne, jotka on sen ulkopuolella, niillä menee valtavan paljon huonommin. Siellä on lapsiperheitä, siellä on työttömiä, siellä on eläkeläisiä. Tämä muutos on pakko tehdä. Kolmas syy, miksi tämä on pakko tehdä, on se, että niin kauan kuin meillä rahat tulee eri kukkaroista, on aina jonkun etu pompotella asiakasta paikasta toiseen. Otan yhden esimerkin. Jos sinä odotat polvileikkausta, saatat olla työkyvytön sen takia, että joudut odottamaan sitä jopa viikkoja, jopa kuukausia. Sulla juoksee koko ajan Kelan sairauspäivärahat, mutta aikaa leikkaukseen vaan ei tule. Eli nämä rahat tulee eri paikasta. Jos se sairaala olisi se paikka, joka joutuisi maksamaan ne korvaukset, mitä sä saat sairauspäiviltä, taatusti leikkausta ei odotettaisi kuukausitolkulla. Ja me ei saada tätä asiakkaan polkua yhtenäistettyä ennen kuin me saadaan sote-uudistus. Mutta mä oon siitä huolimatta huolissani siitä, mitä käy niille pienituloisille työntekijöille. Ja se täytyy yrittää hoitaa mahdollisimman hyvin. Mä oon huolissani myös tuohon äskeiseen puheenvuoroon viitaten myös siitä, että jos me keskitetään kaikki hyvin harvoihin paikkoihin, me saadaan aivan järjettömät Kela-kustannukset niistä kilometreistä. Kela-korvaukset tällä hetkellä on jo 300 miljoonaa Suomessa. Ja nyt kyse on siitä, että halutaanko tätä summaa kasvattaa vai halutaanko tätä mataloittaa. Ja edelleenkin vetoon siihen, että oleellista olisi saada niitä päteviä lääkäreitä kiertämään riittävän monella paikalla, saamaan heitä toimimaan tehokkaasti, niitä tehokkaasti, joiden palkat on kalleimmat, eikä niin, että ihmisiä ensinnäkin jonotetaan kuukausitolkulla ja sitten vielä kuljetetaan satoja kilometrejä.
Joten huomataan, keskustelu on äärimmäisen mielenkiintoista, mutta me joudumme pian yliajalle. Meillä on vielä kommenttipuheenvuorot kuulematta, mutta otetaan vielä järjestöjen edustajilta kommentit tähän kysymykseen. No oikeastaan mä menisin tuon perhevapaajärjestelmän uudistamiseen tässä asiassa, että miehet todellakin jäisivät enemmän kotiin kuin tällä hetkellä. Ja ilmeisesti miehet ei jää kotiin muuta kuin pakottamalla, että täytyy säätää semmoista lainsäädäntöä, että miehet sitten jää sinne kotiin, että aina olet nainen siellä sitten hoitamassa lapsiaan. Että tämä on ratkaisu tähän kohtaan. No, mä toivon kans, että äidit ei jää kotiin, ja mä toivon, että varsinkin tuolla maaseutukunnissa perheillä olisi varaa ostaa hyvät uudet autot, että ne äitit vois kulkea pitempääkin työmatkaa. Mä oon itse kotosi Etelä-Pohjanmaalta Lehtimäeltä, joka muutama vuosi sitten liittyi Alajärveen, ja kyllä mä toivon tietysti, että siellä ne terveys- ja sote-palvelut toimis, mutta katselemaan sitä niiden työntekijöidenkin näkökulmasta. Työpaikat karkaa aina vaan kauemmaksi, jos palveluja keskitetään isompiin yksiköihin, niin millä ne naiset kulkee siellä töissä, kun ei sitä julkista liikennettä ole. Täällä Helsingissä sen perä on helppo hoitaa, kun menee ratikoita 4 minuutin välein ja bussia 7 minuutin välein, mutta kun siellä Kehä Kolmosen ulkopuolella se tilanne ei ole. Ja toivon siis, että äideillä olisi mahdollisuus pitää se työpaikka edes siellä omassa maakunnassa, ettei tule pelkkiä isoja valtakunnallisia keskuksia. Niin mä kommentoin, että mä ihmettelin, kun Heli sanoi, että hän on vahvasti eri mieltä, koska hän ei ollut eri mieltä. Hän sanoi, että tämä muutos on pakko, ja mä sanoin, että muutos ei ole mahdollisuus. Siis sanoit, että muutos on uhka. Niin, mä sanoin, että se on uhka, mutta ei kai. Tätä keskustelua voidaan jatkaa tilaisuuden jälkeen. Kiitos oikein paljon. Tässä tuli äideille uudet autot, isät perhevapaiden käyttöön ja monenlaisia muita hyviä käytännön mahdollisuuksia ja uhkakuviakin nousi esiin. Meillä on täällä tosiaan Kätilöliiton ja Sairaanhoitajaliiton edustajat, ja jos teille sopii, mennään muutama minuutti yli tässä ajassa, niin Milla-Riikka Rytkönen, kumpi teistä aloittaa? No mä oon se Milla-Riikka Rytkönen. Mä varmaan sitten aloitan. Eli mä olen kätilö, eli mä edustan täällä suomalaisten naisten vanhinta ammattikuntaa. Tänä vuonna kätilökoulutus täyttää 200 vuotta, ja meidän täytyy olla todella ylpeitä siitä, että meillä on tämmöinen vanha ammattikunta Suomessa. Ja mä palaan 90-luvun lamaan. Mä oon ollut itse silloin murrosikäinen, ja mä muistan sen ajan, kun 90-luvun lamassa mehän ajettiin rakennusmiehet pakkoyrittäjiksi tyyliin hiase ja ämpäri. Ja nyt me tehdään kätilöille se sama. Me ajetaan kätilöt tyyliin Fiat ja bussipysäkki. Tämä johtuu siitä, että me keskitetään ne synnytykset. Me ollaan keskitetty niitä jo vahvasti. Ja meidän työpaikat karkaa. Meillä on tällä hetkelläkin kätilöillä työmatka yli 100 kilometriä per siivu. Että sopii kokeilla yrittämään. Meillä on ajokortit kyllä, mutta Voi ihmetyttää, että myös kätilöillä on toivetta muustakin vapaa-ajasta kuin autolla ajamisesta. Täällä on aina puhuttu, että tämä meidän hoitoalan työ, että se leipä on pitkä ja kapea, mutta kätilöillä se ei ole ollut koskaan pitkä. Se on ollut sillisalaattia aina, lyhyitä palvelussuhteita, ja rosollisena se tulee kyllä jatkossakin olemaan näiden sote-uudistusten myötä. Ja nyt nämä synnytysten keskittämiset, niin nämä ajaa meidät kätilöt valitsemaan. Jäädäänkö me kotipaikkakunnalle ja tekemään sairaanhoitajan töitä, viedään Niinan edustamalta järjestöltä työt, vai ajetaanko me vielä pidemmälle kuin se 100 kilometriä töihin. Ja se syvä osaaminen ei siirry, koska on niin paljon niitä kätilöitä, ketkä ei lähde sinne tien päälle. Se syvä osaaminen jää sinne maakuntiin, ja valinta tehdään sitä kautta. Ja sitten mä haluan semmoisen vielä tuoda esille, että Yle uutisoi tällä viikolla siitä, että Kyssissä Kuopiossa niin luovuttaisiin näistä vakansseista. Siirryttäisiin tähän resurssijohtamiseen. Että työntekijöitä siis siirrettäisiin osastolta toiselle tarpeen mukaan. Mä haluan muistuttaa, että kätilöammatti on käsityöläisammatti. Se syvä osaaminen kehittyy vain työssä oppien, ei heittopussina.
henkilöstöpäällikön Excel-taulukoissa hyppien resurssivajetta täyttäen, koska me kätilöt ollaan naisen vierellä kulkijoita, ei resurssipulan korvike. Ja viimeisenä mä haluan sinne eduskuntaan tuoda semmoisen muistutuksen, että se tonnin raja sinne päivystysasetukseen, niin se ei todellakaan ollut turvallisuusraja. Vai miten ihmeessä meistä on tullut maailman turvallisin paikka synnyttää ja syntyä ennen sitä tonnin rajaa? Mä äänestin sitä vastaan. Hyvä. Niina Hahtela, Suomen sairaanhoitajaliitto. Kiitos. Mä tässä omassa puheenvuorossani nyt nostaisin tämän tasa-arvon ehkä enemmänkin tämmöisenä ammatillisena tasa-arvona esiin. Et edustan tosiaan sairaanhoitajia, mutta tässä nyt puhun oikeastaan koko koulutetun hoitohenkilöstön suulla. Meillähän on siellä tosiaan tässä soten järjestämislakiluonnoksessa kirjattu nämä omat pykälät tästä valtakunnallisesta tavoitteesta soten järjestämiselle ja tavoitteiden valmistelusta ja näistä toimielimistä, mitä siellä tulee olla, sekä sitten tästä maakuntien tehtävästä kehittää sote-palveluita. Mutta se, että minkälaisella kokoonpanolla sitten nämä tavoitteet määritellään, ja, niin vaikuttaa kyllä mun mielestä todella paljon siihen, että kattaako ne tavoitteet toiminnan laajasti vai rajataanko ne tavoitteet jostain tietystä näkökulmasta. Ja se, että tavoitteiden valmistelussa se, että minkälaista asiantuntemusta siellä käytetään, niin on todella ratkaisevaa. Tietysti kannan huolta siitä, että onko siellä hoitohenkilökunnan edustus näissä eri valmisteluissa mukana. Et tällä hetkellä se viesti, mikä meillä on se, että hoitohenkilökunta on todella heikosti edustettuina nyt näissä, tai heidän asiantuntemuksensa on todella heikosti edustettuna eri näissä valmisteluvaiheissa. Ja sitten tässä sote-ehdotuksessa puhutaan tästä kehittämistyöstä ja että se tulee maakuntien vastuulle, niin tässä on myös todella tärkeää nyt, että tätä toteutetaan moniammatillisella asiantuntemuksella ja monitieteisillä rakenteilla, että hoitotyöllä on tässä keskeinen rooli, että miten näitä uusia menetelmiä ja palveluiden kehittämistä ja osaamisen ennakointia ja kehittämistä osataan ottaa huomioon. Ja todella toivon, että hoitohenkilökunta pääsee mukaan vaikuttamaan tässä valmisteluvaiheessa ja myös sitten tietysti toteutusvaiheessa. Ja huoli, niin kuin tässä on todettu, että niitä johtamisen paikkoja tullaan vähentämään, että myös suurena ammattiryhmänä hoitotyöntekijät saa myös sitä omaa johtamista, oman alan substanssiosaamisen johtamista siellä tulevassa sotessa. Kiitos Suomen sairaanhoitajaliitto, Suomen kätilöliitto. Hoitohenkilökunnan edustus mukaan valmisteluun tuli sieltä selkeä viesti. Eli tekoja tarvitaan. Naisjärjestöjen keskusliitto haluaisi haastaa työmarkkinajärjestöt mukaan 100 tasa-arvotekoa hankkeeseen. Eli Suomen juhlavuoden kunniaksi olemme paitsi juhlistamme naisten hyvääkin asemaa, mutta tiedämme ne kaikki teot ja ne epäkohtia on paljon tullut täällä keskustelussa tänään esiin. Toivon, että lähdette mukaan tähän Naisjärjestöjen keskusliiton ja tasa-arvoasiain neuvottelukunnan hankkeeseen. Ja presidentti Halonen on siinä myöskin omalla arvovallallaan mukana. Tervetuloa. Mutta loppuun vielä tällainen kysymys. Nakertaako sote naisen euroa? Kyllä, on vihreä, punainen, ei. Nakertaako sote naisen euroa? Jos nakertaa naisen euroa sote-uudistus, niin silloin vihreä, jos ei, niin sitten punaista. Kyllä vihreät taitaa olla vallalla. Lämmin kiitos teille kaikille osallistujille, panelisteille, puhujille. Sinikka Salo, viimeinen huomio. Kiitos oikein paljon hyvin organisoidusta tilaisuudesta ja kaikkia osanottajia. Ja tähän loppuun haluaisin kiteyttää sen, että uhkia on helppo maalailla ja on helppo saada henkilöstö sillä lailla epävarmuuden tilaan ja uhkat ja riskit on tärkeää tunnistaa, mutta minulle
muutos on mahdollisuus, ei ole mantra. Mä oon 25 vuotta kädet savessa johtanut muutosta ja tiedän, että silloin kun me tartutaan siihen tilaisuuteen ja olemme mukana vaikuttamassa, niin voimme myös tehdä omaa tulevaisuutta. Kiitos. Kiitos. Ollaan kaikki.